niin, Koskisen Allu tässä terve. Ensimmäisen yrityksen perustin 18-vuotiaana ja nyt ollut 10 vuotta yrittäjänä. Tällä hetkellä toimin jäätelöalalla, kahvilayrittäjänä myös sekä tapahtumapuolella. Tunnetumpia tapahtumia varmaan mitä järjestää, niin on tämä Kuopion Rokki, mikä on täällä Väinönniemellä, missä tälläkin hetkellä ollaan. Sitten Tahkon Voisen juhannus, mikä on nimensä mukaisestikin Tahkolla, ja sitten Superfly Beach Party, joka itse asiassa on tällä rannalla, oli vähän aikaa sitten. Jos nuorena poikana silloin 18-vuotiaana aloitin, niin enhän minä silloin vielä mistään mitään oikein tiennyt, mutta hyvin tähän 10 vuoteen on tullut kaikenlaista oppia ja oppinut vaikka mitään uutta ja paljon tuttuja tullut ja hienoja projekteja tehnyt. Sä päässyt tekemään, sanotaan näin muotoilla. Että mukavaa ollut kyllä 10 vuotta ja toivottavasti tulee jatkoja vielä lisää. No ei turhaa työstä yrittämistä mörkönä pidätte. Välillä tulee niitä alamäkiäkin myös yrittämisessä, mutta kyllä niitä ylämäkiäkin tulee ja onnistumisia. Ei kun vaan mietitte asiat huolella, niin kyllä se siitä. Tsemiä.